Nyt aivan alkuun sinun olisi viisainta suorittaa ihan pieni tuommoinen kertaus energiataloutta käsitelleestä ensimmäisestä luennostani. Ja mä olen tänne taululle koonnut nyt tämmöisen suuren näkymän, jossa on ne keskeisimmät asiat, mitkä siinä johdantoluennossa käsiteltiin. Täällä on numero ykkösenä, ensimmäisenä toi energiatalouden perusidea, että kasvit yhteyttämällä tuottavat tiettyjä aineita, joista me toisenvaraiset eliöt olemme sitten riippuvaisia, ja me puolestaan tuotamme tiettyjä aineita, joita kasvit tarvitsevat. Koitapa muistella, mitä olivat nuo aineet. Toisena asiana niin olisi hyvä palauttaa mieleen, että yhteyttäminen ja soluhengitys oikeasti ovat vain ihan yksittäisten pienten soluelinten, vierhiukkasta ja mitokondrioiden harteilla. Eli ne aineet, mitkä tuolla ykköskuvassa liikkuu, niin voidaan pistää virtaamaan näiden kahden pienen soluelimen kautta. Sitten kolmas tärkeä asia, mikä johdantoluennossa opiskeltiin, oli ATP-molekyylin rakenne. Ja se ATP-molekyylihän koostui eräästä tuollaisesta nukleotidista, joka muodostaa sen rungon. Ja sitten sitä siitä vähän ikään kuin kasvateltiin pykälä pykälältä. Otapas tostakin taas selvää. ATP:n tuotantotapa oli sitten se seuraava perusjuttu, joka näkyy täällä taululla kohdassa 3. Tuossa on ikään kuin mitokondrio ja sen sisäkalvosta tehtiin tuon sinisen nuolen osoittama tuommoinen supersuurennos. Ja todettiin, että siellä on eräs proteiinikoneisto, joka sitten vetyatomeita käyttämällä hyväkseen tuottaa ATP:tä. Muistelepa, mitä noi oli noi proteiinit ja miten sitä vetyatomia täällä hyödynnettiin. Sitten me pohjustimme tätä jälkimmäistä luentoa, joka nyt on alkamassa, opiskelemalla syklisen reaktiokulun perusidean. Ja tämän näköinen kuva suurin piirtein oli se, jonka avulla sitä opiskeltiin. Selitäpä tämänkin perusidea sitten itsellesi. Ja viimeinen asia, joka pitäisi hallita ennen kuin tämä jälkimmäinen energiatalouden luento on mahdollista ymmärtää, on se, että me tulemme esittämään monimutkaisia molekyylirakenteita tämmöisinä laatikkomalleina, joissa on pallosia. Ja nuo palloset kuvaavat vain molekyylin koko luokkaa, siinä runkona toimivien hiiliatomien lukumäärää. Niin, että tuossa ylhäällä on hiilidioksidimolekyyli, siinä on laatikko, jossa on yksi pallonen, ja tässä alempana on nyt sitten tämmöinen kolmen hiiliatomin runkoon perustuva molekyylirakenne, jossa on sitten noita vetyjä, niin 8 kappaletta, ja sekin voidaan sitten yksinkertaistaan esittää laatikkomallina, jossa on 3 pallosta. Nämä asiat kun osaat, niin ymmärrät myös sen, mistä seuraavassa esityksessä puhutaan. Vaikka siitä tulee kiehtova nuolikuvio siitä meidän lopullisesta tuotoksesta, niin se itse asiassa tarkoittaa vain tätä. Mutta se on äärimmäisen yksityiskohtainen esitys kuvaparista, jossa yhteyttävä kasvi palvelee meidän toisenvaraisten eliöiden tarpeita tuottamalla meille ihanasti sokeria ja sitten tätä happitieteelliseltä nimeltään tuo nimistä molekyyliä tuonne ilmaan. Että vaikka se on kauhean näköinen, niin tätä se on perimmillään. Ja sen toiminnan varassa koko luonnon talousjärjestelmä pyörii. Siinä saa kuulkaa asuntolainottaja pankit niin kaatua rauhassa. Tämä toivon mukaan säilyy ja pysyy tämän järjestelmän. Ja varaan täältä nyt sitten vähän liitua. Mä pistän tähän jälleen näkyviin yhteyttämisen, joka tapahtuu siis tuolla kasvien vierhiukkasissa. Mä laitan tuohon nyt vaikka sulkuin vielä, että tätä esiintyy siis kasveissa, myöskin joissakin protoktistoissa. On joitakin sellaisia siimaeliöitä, puhumattakaan sitten siis monisoluisista levistä, jotka ovat protoktistoja, niin kyllähän nekin osaa yhteyttää. Niillä on vähän sitten omansalaisia yhteyttämispigmenttejä, kun kasveilla se on nimenomaan lehtivihreä, niin niillä on sitten vähän siitä poikkeavia yhteyttämis- ja väriaineyhdistelmiä. Ja tuonne tulee sitten soluhengitys. Kiitos, pistä otin siihen johonkin.
Laitetaanpa se tänne näkyviin. Ja tämä soluhengitys tapahtuu sitten mitokondrioissamme ja nimenomaan kaikissa toisenvaraisissa eliöissä. Pannaan tähän toisenvaraisissa eliöissä. Mutta kun kasveillakin tietenkin on omia proteiineja, jotka tarvitsee käyttövoimakseen ATP:tä, niin kyllähän siellä kasvisoluissa on myöskin sitten mitokondrioita. Eli kasvit on siinä mielessä hauskoja, että ne osaavat tehdä nämä molemmat temput. Ja sen takia ne ovatkin omavaraisia. Ne tuottaa itselleen sokereita varastoon ja sieltä sitten ottaa tänne mitokondrioihin soluhengitystä varten. Me taas sitten popsimme ne sokerit ja onhan se mukavaa hommaa sekin. No näistä kahdesta prosessista löytyy hyvin samantyylisiä reaktiovaiheita. Tilannehan oli sellainen, että tällä kasviosastolla kaikki alkaa ATP-tuotannosta. Mä yritän nyt kerrankin pitää riittävän pienellä, että mä saisin kaiken upeasti mahtumaan tänne. Viherhiukkasen sisäkalvolla tuotetaan kauheasti ATP-tä tämän reaktiokulun alussa. Ja sitten se huipentuu sokerituotantoon, joka on syklinen vaihe tässä reaktiokulussa. Mä piirrän tänne nyt ihan näkyviin vähän nuolia ikään kuin ennakoimaan, että hahaa, jotakin tällaista ainetta otetaan sisään sykliseen reaktiokulkuun ja jotain sieltä pusketaan ulos. Sehän on se sokeri, mitä sieltä pusketaan. Ja tässä matkalla sitten pitää tämän reaktiokulun lopputuotteen ohella huolehtia siitä, että tämä reaktio voidaan seuraavanakin hetkenä taas toistaa. Siellä tehdään niitä kelkkamolekyylejä. No sitten kun verrataan tuota perusrakennetta siihen, mitä tapahtuu mitokondrioissa soluhengityksessä, niin täällä kaikki alkaa syklisestä reaktiovaiheesta. Oikeasti täällä on semmoinen valmistava esivaihekin vielä tuossa. Mutta idea on kuitenkin se, että syklinen reaktiokulku aloittaa tämän puuhan ja sitten soluhengitys huipentuu siihen ATP-tuotantoon, koska siitähän tässä nyt nimenomaan täällä on kysymys, että täytyisi saada proteiineille käyttistä energiakäteistä fynää. Tuolla Vuokatin vaaran huipulla on semmoinen kiva kahvila. Ripas kahvila, mä tunnen sen Ripa-nimisen kaveri, joka sitä pitää. Sillä lukee siellä kassan vieressä, siellä sellainen pieni kyltti, jossa lukee, että meillä voitte maksaa myös fyrkalla. Fyrkka-niminen valuutta siellä toimii. No tässä on nyt ikään kuin tämmöinen ennuste. Tähän kaaokseen me heittäydymme. Ja tämähän on oikeastaan aika selkeä juttu jo nyt. Ihan ällistyttävää. Ja nyt alkaa sitten kuulua pasivilppaan päpätystä kaiutinparien välisestä keskipisteestä. Että varautukaas nyt semmoiseen murhenäytelmään. Yhteyttämisessä aurinko, armas, on keskeisessä roolissa. Paleleeko varvas? Ja viherhiukkasen sisäkalvolla on proteiinikoneisto, johon kuuluu elektroninsiirtäjä, entsyymeitä ja ATP-syntetaasi. Nämä ovat kaikki proteiineja, toisin sanoen jossakin täällä solussa ja itse asiassa nimenomaan siellä viherhiukkasessa on sellaisia geenejä, joissa on näiden rakenneohjeet. No ATP-syntetaasihan tekee ATP:tä käytetystä ATP:stä. Täällä on niinku uusiokäyttö kovassa kyydissä. Ja tätä ATP:tä valmistetaan sitten tätä syklistä aineenvaihduntakulkua varten. Eli viherhiukkanen tekee sitä ihan itsekkäistä lähtökohdista. Se vaan haluaa varmistaa, että sillä on nyt sitten ATP:tä, jotta täällä tässä yhteyttämisessä saadaan myöskin tämä syklinen reaktiovaihe, eli sokereiden tuotanto hoitumaan. Ja täällä siis tulee hetken päästä kulumaan ATP:tä. No kun se aurinko paistaa, niin se nimenomaan se valo hyödynnetään viherhiukkasen sisäkalvolla olevissa lehtivihreä molekyyleissä. Ja nämä lehtivihreä molekyylit ovat sinne sisäkalvoon ryhmittyneet aina tämmöisen ATP-tuotantokoneiston alkuun.
niin sanotuiksi antennimuodostelmiksi. Niitä on siellä semmoisena parin 300 lehtivireän molekyylin ryhminä. Tässä nyt on vaan tämmöinen 5 pistetty näkyvi. Ajatelkaa, että näitä on tässä ehkä 300 tämmöistä lehtivireän molekyyliä. Ja yksi lehtivireän molekyyli, poloinen, on tuolla keskellä. Ja nämä on siellä vähän niin kuin lautasantennina. Kaikki ne reunalla olevat lehtivihreät pommittaa tuota auringon säteilyä sille keskimmäiselle lehtivihreän molekyylille. No nyt jokaisen yksittäisen tuollaisen lehtivihreän molekyylin keskellä, otetaan tuohon suurennos, niin siellä on yksi magnesiumatomi. Ja sitä magnesiumatomin ydintä kiertää sitten oikein pörisemällä koko joukko elektroneita. Mä en nyt tiedä kuinka monta niitä on. Mutta joku näistä magnesiumatomin elektroneista niin saa vähän niinku kiksejä tuosta kauheasta auringon säteilystä, eli se virittyy. Ja se meinaa sitä, että se rupeaa huitelemaan kauhean kaukana tältä ytimestä. Ja silloin tuo ensimmäinen elektroninsiirtäjä entsyymi huomaa tilaisuutensa tulleen. Nämähän on kauhean kiinnostuneita kaikista pörisevistä elektroneista. Ja se ottaa siltä keskuslehtivihreän molekyyliltä sen virittyneen elektronin. Ja näillä on tämmöinen käytöstapa, että ne antavat näille kumppaneille. Nämä on aina jokainen pikkasen erilainen elektroninsiirtäjä entsyymi. Ne heittää tässä elektroninsiirtoketjussa, niin kuin tätä kutsutaan, elektronia eteenpäin. Ja tämä viimeinen kaveri sitten heittää sen tuonne viherhiukkasen sisällä olevaan niin kuin siihen kaikkein suurimpaan nestetilaan, eli stroomaan. Kaikki tiet vievät stroomaan, vanha suomalainen sanalasku. Sieltä tulee siis elektroni. No nyt meillä on täällä tämmöinen väärin kaltoin kohdeltu lehtivihreä molekyyli tuolla sisäkalvolla ja häntä tietysti nyppii, että no voi taateli. Mutta elämässä kannattaa aina panna vahinko kiertämään ja niin on täälläkin tilanne. Kasvi on juurillaan imennyt ahnaasti vettä ja nythän tuo lehtivihreä molekyyli ottaa sitten vesimolekyylissä olevalta tuollaiselta pieneltä puolustuskyvyttömältä vetyatomilta sen ainokaisen elektronin. Ja kun se ottaa sen, niin nämä kaverit vaan lisää sitä auringon säteilymäärää sinne keskellä olevalle lehtivihreän molekyylille niin, että sekin elektroni niin menetetään. Ja silloin tämä vesimolekyylin toinen vetyatomi joutuu saman kohtelun uhriksi. Siltäkin otetaan elektroni. Ja nyt vesimolekyylistä on napattu kaksi elektronia, se tarkoittaa, että sieltä on tullut näitä protoneitakin kaksin kappaleita. Ja siellä on nyt yksi vetyatomi sitten ihan irrallaan ilman vetymolekyylien, siis yksi happiatomi irrallaan ilman vetymolekyylien tukea ja turvaa. No kun toiselle vesimolekyylille tehdään se sama, niin silloin siellä on kaksi happiatomia, nehän sitten taas toteavat, että oi, olemme kohtalotovereita, meiltä kummaltakin vietiin vetyatomit ja syntyy happimolekyyli. Ja se on taas sellainen lohdullinen, mukava olotila varmaan noille happiatomille. No täällä on nyt näitä elektroneja sitten jo kaksi kappaletta tuolla toisella puolella, oikeastaan peräti kolmekin ehkä. Ja nehän rupeaa kovasti tuntumaan sellaisilta vetäväisiltä, kun siellä on miinus varausta ja sitten tuolla viherhiukkasen graanassa siellä niiden tyynyliinamaisten pussukoiden sisällä on protoneita, niin ne virtaavat sieltä ne protonit elektronien perään, niin kuin olemme edellisellä tunnilla oppineet. Ja täällä tulee sitten vetyytimiä ja aina kun elektroni ja vetyatomi kohtaavat, vetyydin kohtaavat toisensa, syntyy vetyatomi. Näin, olemme saaneet hajotettua veden hapeksi ja vetyatomeiksi ja sitten vielä tässä sivussa tuottaneet hippula, hei, ihan ATP:tä. Varsin loistokas suoritus, joka on oikealta nimeltään valoreaktio. Tuleeko valoreaktiosta kysymistä?
Nyt on tärkeintä se, että teillä olisi sellainen fiilis, että te koko ajan jotenkin ymmärrätte, missä tässä mennään. Nyt ei kannata vielä ottaa yhtään stressiä mistään muistamisesta. Ja me yritetään nyt ymmärtää tämä niin syvästi, että ei tässä mitään muistaa oikeastaan tarvitsikaan. Mä uskon, että semmoinen ihme tässä tapahtuu. No nythän vety on kauhean kevyt ja karkailevainen alkuaine. Ja se täytyykin täällä ottaa tiukkaan niin kuin talutusnuoraan. Täällä viherhiukkasissa on niin sanottuja vedynsiirtäjäentsyymeitä. Ja täällä oleva vedynsiirtäjäentsyymi on nimeltänsä nikotiinihappoamidiadeniinidinukleotidi. Mutta onneksi se lyhennetään näin, NADP. Ja ottakaa kaikki nenästä kiinni. Lausutaan nappaa. Nappaa. No niin, tämä on siis vedyn nappaaja, eli tuommoinen nadpaus tulee siitä, kun otetaan nenästä, jota nadpaa. Sieltä se ottaa vedyn hanskaansa, ja näin ne eivät pääse karkaan. Tässä ei haaskata tuollaisia turhia aineksia. No, kun ja mietimme sitä, että mitä ovat ne sokerit, joita täällä kauheasti nyt yhteyttämisessä yritetään saada aikaan, niin sokereiden kemiallinen rakennekaava on C6H12O6. Eli täällä on vetyjä ihan kauheasti tuollaisessa sokerimolekyylissä. Ja ne vedyt ovat nimenomaan näitä vedyn siirtäjäentsyymien tuliaisia. Nämä toimittaa vedyt nyt sitten tänne sykliseen reaktiokulkuun, jossa syntyy sokereita lopulta. Tällainen sokerimolekyylihän on 6 hiiliatomin mittainen pötkylä, eli sitä voidaan sen molekyylin rungon pituutta kuvata piirtämällä vaikka 6 pallosta tänne. Mä pistän tuohon vaikka tuommoiset täyteiset. Eli tuossa on C6. 6 hiiliatomia ja sitten siihen liittyy näitä vetyjä ja happia tuo tarvittava määrä. Tuo on nyt se sokeri, joka täällä lopputuloksena tuotetaan. Se sokeri, mikä täällä tulee, niin sen toisessa päässä on kuukausi vielä sitten fosfaattiryhmä oikeasti. Ja näitä fosfaattiryhmiä tarvitaan sen takia, että kasvi ei varastoi sokereita yksittäisinä molekyyleinä, vaan jos tuossa on yksi sokerimolekyyli ja siinä on fosfaatti, niin siihen voidaan liittää toinen sokerimolekyyli siten, että toi ja toi sokeri kiinnittyy toisiinsa. Toi fosfaatti on tuo toisen sokerin päässä vielä kiinni, mutta tämä fosfaatti tässä niin antaa sidosenergiansa tämän sokeriketjun muodostumiseen. Eli nämä toimii vähän niin kuin tämmöisenä tarranauhoina nämä fosfaattiryhmät. Että 2 sokeria muodostaa sokeriketjun, jos jommassa kummassa edes on toi fosfaattiryhmä. Tämä on tämmöinen niin kuin se yksi semmoinen keskeinen ATPn käyttötapa. Eli hetken päästä huomaamme, että tuo fosfaatti, niin se on näistä ATP-molekyyleistä täällä peräisin. Nyt mentiin pikkasen tuossa tuollaiselle sivu-uralle. Mutta nyt osaatte ikään kuin odottaa, että hahaa, nämä fosfaatit on jotenkin tärkeitä tuolla sokerituotantovaiheessa. No seuraavaksi niin kiinnitämme sitten huomiota siihen, että millä tavalla tänne sokeriin saadaan hiiltä ja happea. Hiili ja happihan ovat hiilidioksidimolekyylissä mukavasti edustettuna. Tuossa on CO2 eli hiilidioksidi ja siinä on vain yksi hiili. Se voisi olla tällainen näin, tämmöinen yhden pampulan kokoinen laatikko. Ja nyt täällä syklisissä reaktiokuluissa on perusajatuksena se, että täältä edelliseltä kierrokselta syklistä reaktiokulkua saapuu kelkkamolekyyli, johon näitä aineksia istutetaan. Toi vedynsiirtäjä ja sitten semmoinen yksi toinen molekyyli lämmää vetyä ja hiilidioksidia kelkkamolekyyliin. Ja se kelkkamolekyyli on nimeltänsä ribuloosibisfosfaatti. Aina mä vaan tuohon täyteisiin. Täältä tulee kelkka
hieno nimi sillä, siis ribulosi bisfosfaatti. Ja se bisfosfaatti viittaa siihen, että tämän molekyylin molemmissa päissä on fosfaattiryhmät. No, ne fosfaattiryhmät saadaan jostakin, ja ne saadaan valoreaktiosta peräisin olevasta ATP:stä. Täällä kuluu peräti kaksi ATP-molekyyliä, jotta tuonne molempiin kelkkamolekyylin päihin riittää fosfaatteja. Mä paan tonne nyt, että tuolla on fosfaatti. Se otetaan yhdestä ATP:stä, jolloin jää sitten yksi tällainen ATP:n jämä, adenosiinidifosfaatti. Ja sitten kun toisestakin ATP-molekyylistä otetaan fosfaatti, niin sitten tämä kelkkamolekyyli on fosforyloitu molemmista päistä. Eli täällä jää kaksi tällaista käytettyä ATP-nysää. Ja nythän nuo ovat sitten jo tuolla valoreaktiossa ihan haluttua tavaraa. Mä vedän täältä nyt nuolen, tästä tulee ihan superhieno, kattokaa. Eli nämä ADP on tuolta valoreaktiosta peräisin. Ja samaan tyyliin, kun täällä pantiin kaksi pikkumolekyyliä fosfaatin avulla yhteen, niin nyt tämä pikkumolekyyli lasahtaa tämän jatkoksi. Ja näistä fosfaateista silloin toinen irtautuu. Eli niin kuin tästä välistä, mä laitan nyt vaikka täältä tämän nuolen, niin täältä saadaan sitten toi fosfaatti tänne valoreaktioon heti. Et fosfaatit ovat täältä peräisin, toi tuolla. Tulee nuoliin hienoja kiemuroita. Mutta kun tuo fosfaatti antaa sidoselle energiansa tähän yhdistelmämolekyylin syntymiseen, niin tuloksena on nyt sitten tällainen kokonaisuus, jossa on yksi hiilidioksidista saatu hiiliatomi happineen päivineen. Ja sitten täältä saadaan näitä vetyjä siihen samaan syssyyn. Ja sitten täällä on tuosta ribuloosin bisfosfaatista peräisin olevat viisi hiiliatomia. Ja tämän kyseisen kokonaisuuden toisessa päässä on fosfaattiryhmäkin vielä kaiken lisäksi. Hihi. Mä laitan tähän nyt, että tämä ribuloosibisfosfaatti on tässä vähän niin kuin joku kelkka tai pulkka, johon voidaan näitä uusia aineksia istuttaa. Ja tossa on se kokonaisuus, mikä syntyy. No, tämä näyttää nyt ihan valmiilta sokerilta. Mutta sen molekyylirakenne ei ole kuitenkaan sokerin. Ja toisaalta, jos tämä olisi valmis sokeri, niin tämähän ei sit olisikaan syklinen tämä reaktio. Tilanne on se, että tästä syntyvästä isommasta kakusta täällä seuraavassa vaiheessa leikataan tuolta toisesta päästä toi yhden hiiliatomin mittainen pieni jakso. Ja se lempataan tänne sivuun. Ja kun toi hiili alun perin on hiilidioksidista peräisin, niin mä nyt pistän sen tänne tällain sutattuna, että nämä tulee siis tuolta ilmakehän hiilidioksidista, nämä pikkupalikat. Tuossa se potkaistaan sivuun. Ja silloin jää jäljelle viiden hiiliatomin mittainen molekyyli, josta pitää nyt fosforyloimalla täältä tulevan ATP:n avulla saada toimiva kelkka. Ribuloosibisfosfaatti. No, tässä siis yhdellä tämmöisellä kierroksella saadaan aikaiseksi tollainen sokerimolekyylin niin kuin siemen. Yhden hiiliatomin mittainen tollainen pikkukokonaisuus. Ja kun sokeriin noita tarvitaan kuusi, niin se tarkoittaa, että tässä pitää tehdä kuusi kierrosta töitä, jotta yksi sokerimolekyyli syntyy. Mutta se on sitten hienosti hoidettu. Syklinen reaktiokulku toimii siis tämmöisellä periaatteella. Sieltä potkitaan tosiaan fosforyloituja pikkupalikoita. Nämähän kiinnittyy siis toinen toisiinsa noilla fosfaattiryhmillä muodostaen lopulta sitten yhden sokerimolekyylin, eli tuon. Ja siinä sokerimolekyylissä on valmiina fosfaattiryhmä, niin että jos niitä tulee kaksi sokeria, niin niistä saadaan sokeriketju, eli selluloosaa tai vaikkapa tärkkelystä. Tämä on tämä yhteyttämisen perusperiaate. Tuleeko tästä mieleen jotain kysyttävää? Tuomas. Onko toi NADP, niin onko se vaan tuolla pöllimässä noita vetyjä ja sitten se lemppaa niitä tuohon Kalvinin kiertoon, vai onko sillä vaan se yksi
tehtävä? Sillä on vain se yksi tehtävä. Se on todella tämmöinen vedynsiirtäjäentsyymi nimeltänsä. Tämä on sillä aika poikkeuksellinen entsyymi, tämä vedynsiirtäjä, että se ei ole proteiinirakenteinen. Yleensähän entsyymit on proteiineja. Entsyymit on siis sellaisia proteiineja, jotka katalysoi, kiihdyttää jotain kemiallisia reaktioita. Mutta tämä on niin kuin runkorakenteeltaan nukleotidi, vähän niin kuin ATPkin. Niin tässäkin on sellainen nukleotidi ydin, johon liittyy sitten sellainen jännä sivuketju. Seuraavaksi olisi aika sitten niin tallentaa tämä tuonne teidän omaan nuppiin sillä tavalla, että otetaan teille suttupaperia ja sitten saatte selittää parittain. Ja myöskin te siellä kotikatsomoissa, niin yrittäkää sitä samaa. Tämä on nyt meidän ensi kohtaaminen näiden asioiden kanssa ja silloin tärkeintä on se, että te levollisesti luotatte kykyynne ymmärtää. Tässä on nyt kyse Kallesta, joka lähti veneellä torille myymään silakoita, vaikka tämä näyttää ja tuntuu aluksi ihan silkalta KLVTMS:ltä. Et mä en taju mitään. Soluhengitys alkaa näistä sokereista, joita kasvit meille täysin pyyteettömästi, epäitsekkäästi tuottavat. Ja soluhengityksessä täällä alussa on sellainen valmistava vaihe, jossa noi sokerimolekyylit lysähtää. Toi glyko viittaa glukoosiin, eli tähän yleisimpään sokeriin, ja lyysis on lysähtäminen, hajoaminen. Heti tässä alussa tällainen suurella vaivalla kasvien meille tekemä ja varmaan rakkaudella tekemä sokeri katkaistaan kahdeksi 3 hiilen mittaiseksi pötkyläksi. Ja nämä ovat nimeltänsä palorypälehappoja, nämä molekyylit. Ja nyt jos meillä on näin huono kunto niin kuin mulla, että kun mä kerran juoksen alas ja tuun ylös, niin hengästyy, niin nämä muuttuu maitohapoksi. Ja sitten lihakset jäykistyy ja ollaan ihan kipsissä. No näiden kummankin palorypälehapon toisessa päässä on karboksyyliryhmä. Tämän näköinen kokonaisuus. Toisiinsa on se karboksyyliryhmä. Ja nyt tällaisessa karboksyyliryhmässä, siis tuossa pitäisi olla OH, on ainekset aina yhteen hiilidioksidimolekyyliin. Siinähän on CO2 selvästi tuossa noin. Sen lisäksi, että siinä on hiilidioksidia, niin siinä on myöskin yksi vetyatomi. Ja nyt täällä seuraavissa vaiheissa, kun näitä palorypälehappoja jatko käsitellään, niin aina kun sieltä otetaan tällainen hiilidioksidi, niin siinä kohdassa on karboksyyliryhmä. Ja silloin, kun hiilidioksidi lempataan tuolta molekyylistä sivuun, niin toi vetyatomi napataan vedynsiirtäjäentsyymeiden hanskaan. Ja täällä soluhengityksessä, eli mitokondrioissa, vedynsiirtäjinä on sellaiset kuin FAD, eli FATSit. Ja sitten toinen vedynsiirtäjien porukka on semmoinen kuin NAD, eli muut natsit. Täällä on FATSit ja muut natsit, FAD ja NAD. Ja nämäkin on semmoisia nukleotidirakenteisia molekyylejä, eli ne ovat aivan niin kuin toi NAD tuolla kasveissa, niin nämä on samantyylisiä vedynsiirtäjiä. Mikä toi tuossa on tuossa neliösisä? Tämä on karboksyyliryhmä, eli se mikä on aminohapoissakin, muistatteko, se oli aina siellä toisessa päässä. COOH. Niin tuossa on aina hiilidioksidiainekset, ja silloin jää ikään kuin irralleen vety, joka on kiva ottaa vedynsiirtäjäentsyymeille. Onko jokaisessa hiilessä? Ei, vaan näissä molekyyleissä, mitkä meillä täällä nyt sitten syklisessä reaktiokulussa seuraavassa esiintyy, niin niiden toisessa päässä aina on karboksyyliryhmä. Ja sen takia, kun täällä reaktiokulussa muodostuu aina paikkapaikoin hiilidioksidia, niin huomaatte, että samassa kohdassa aina myöskin vedynsiirtäjäentsyymit saavat kuljetettavakseen vetyatomeja. Ja nythän nämä vedynsiirtäjäentsyymit kuljettaa vetyatomit tänne ATP-tuotantoon mitokondrion sisäkalvolle. Eli sokereissa se, mitä varsinaisesti halutaan, niin onkin ne sokerin sisältämät vetyatomit. Ne on sitä tavaraa, jolla ATPtä saadaan syntymään. No, tämä oli nyt sellainen johdanto, joka sitten varsinaisesti toteutuu tässä jatkossa. Mä otan tämän karboksyyliryhmän asian tästä pois ja
pikaisesti vaan selitän sen, mitä täällä oikein tehdään. Täällä mitokondrioissa syklisessä reaktiokulussa kulkeva kelkka on hienolta nimeltään sellainen kuin oksaloasetaatti. Ja se on 4 hiiliatomista koostuva pöytä. 4 hiiliatomin mittainen runkorakenne on siinä. Ja nyt täällä glykolyysissä niin heitetään tuosta palorypäle haposta sivuun 1 hiilidioksidi. Ja tuossa vaiheessa saadaan sitten se 1 vetyatomi, mikä karboksyyliryhmästä jää vedynsiirtäjälle. Ja täällä vedynsiirtäjänä on natsi. Se nappaa sen vedyn hanskaansa. Tuossa se on lastattu vedyllä. No jos palorypäleen haposta lempataan 1 hiilidioksidi sivuun, niin jäljelle jää tuollainen 2 hiiliatomin mittainen pienen pieni rääpäle. Ja nyt tämän rääpäleen ottaa sitten täällä käsittelyyn sellainen molekyyli kuin koentsyymi A. Ja mä kirjoitan sen tähän näin. Että tuollainen koentsyymi A nappaa tämän. Koentsyymi A osaa hoitaa tämän istuttamisen kelkkaan. Eli nyt tämä oksaloasetaatti, joka täältä tulee, niin koentsyymi A:n toimesta lastataan tuolla sokerista peräisin olevalla 2 hiilen mittaisella molekyylillä. Ja koentsyymi A menee tietysti hakemaan täältä sitten tuosta toisesta puolikkaastakin tulevaa 2 hiilen pätkää, koska näille molemmille tehdään samat temput. Että tuoltakin otetaan hiilidioksidi ja niin päin pois. Mutta mä selitän nyt ikään kuin vaan sen, mitä kummallekin puolikkaalle tässä tapahtuu. No tuossa on nyt tuollainen 6 hiilen mittainen kokonaisuus. Tää on nimeltään se sitruunahappo. Ja sen takia tää syklinen reaktiokulku täällä mitokondrioissa onkin nimeltään se sitruunahappokierto. Että toi eka molekyyli, mikä syntyy, on sitruunahappo. No sen toisessa päässä on huomaavaisesti meitä varten aseteltu karboksyyliryhmä. Eli sieltä saadaan lempattua sivuun 1 hiilidioksidi. Ja samalla kun sieltä lempataan sivuun hiilidioksidi, niin saadaan taas 1 natsi tyytyväiseksi. Natsisika täällä näin. Ja tuohan lyhenee 1 hiilellä. Eli nyt toi sitruunahappo on lyhentynyt tämmöiseksi, että siellä on 1 ikään kuin hiili enemmän kuin tuossa alkuperäisessä kelkassa. No taas tämän molekyylin toisessa päässä niin on karboksyyliryhmä. Eli täällä lempataan jälleen sivuun sitten 1 hiilidioksidi. Mä paan vaikka tosta, että sieltä tulee hiilidioksidi CO2. Ja kun se on karboksyyliryhmä, niin sieltä saadaan vety, jonka nyt ottaa sitten hanskaansa toi fatsi. No nyt täällä on 2 natsia ja 1 fatsi lastattu vedyllä. Ja kun toi kerran tuolta on lempattu sivuun toi hiili, niin täällähän on jo syntynyt 4 hiiliatomin mittainen kelkka valmiiksi. Eli se vaan jatkaa toi kelkka täällä niin kuin kulkuaan tonne. Ja seuraavaksi vedynsiirtäjän entsyymit pääsee toteuttamaan niin kuin syvintä itseään. Eli kaikki nämä natsit, eli siis molemmat natsit ja toi fatsi rynnii nyt mitokondrion sisäkalvolle elektronisiirtoketjuun kuljettamaan niitä vetyatomeitaan. Ja tehän muistatte, että nämä elektronisiirtäjät ovat hyvin tyytyväisiä, kun saavat vetyjä sinne, että tänne vaan paha setä vie. Ja eka elektronisiirtäjä ottaa vaikka natsin tuomalta vetyatomilta elektronin, heittää sen kaveri elektronin siirtäjälle ja se seuraavalle. Nämä päätyy tonne mitokondrion ytimeen, nämä elektronit. Vetyytimet heitetään sinne mitokondrion ulko- ja sisäkalvon väliin. Sinne kertyy noita vetyytimiä. Ja sittenhän tämä elektronien negatiivinen varaus vetää puoleensa näitä vetyytimiä, jotka virtaavat sieltä, mistä ne läpi pääsee. Eli ainoastaan ATP-syntetaasin läpi. Ja aina kun täältä tulee näitä protoneita eli vetyytimiä, niin ATP-syntetaasi pyörii ja tekee käytetystä ATP:stä valmista ATP:tä. Et kun meidän soluissa proteiinit koko ajan
kuluttaa ATPtä, sieltä tulee sitä käytettyä ATPtä, eli ADP plus P, tämä on sitä käytettyä ATPtä, eli toi aina viedään mitokondrioihin, joka tekee siitä toimivaa uutta ATPtä. Pannaan tuo vaikka sydän, että tämä on tärkeää. Ja nyt sitten täällä valmistuu jälleen iloisen jälleen näkemisen tuloksena ihan ehjä vetyatomi. Ja kun näitä vetyatomeita saadaan sinne sitten riittävästi, niin ne hyödynnetään vielä tuollaisena vetyvoiman lähteenä, eli ne poltetaan. Mitokondrioihin me, koko ajan kun me hengitetään, niin me oikeasti hengitetään tänne mitokondrioiden sisäkalvoa varten näitä happimolekyylejä. Ja sitä happea, mitä me tänne hengitetään, niin sen avulla poltetaan vetyatomeita. Ja tässä syntyy tuloksena vettä. Vesihän on kaikille soluille tärkeää. Se on meille siis hyödyllinen aine, toi on ihan kiva juttu. Ja siinä vapautuu lämpöä, joka pakkasellakin pitää meidät toimintakunnossa. Ja nyt ollaan saatu sitten hirveästi ATPtä ja tämä on se, mikä virtaa tuolta mitokondrioista meidän solujemme solun limaan ja kaikki meidän proteiinit tätä sitten ahnaasti käyttää. Tämmönen kauhea juttu. Toisin sanoen, vedestä saatavat vetyatomit täällä kasveissa vedyn siirtäjien toimesta liitetään sokereiden osaksi. Ja näissä sokereissa hiili- ja happiatomit ovat niin kuin meille tarpeettomia. Niitä me puskutaan hiilidioksidina ulos. Ja se mikä sokereissa eli hiilihydraateissa on tärkeää on nimenomaan tämä hydra-osa eli vety, hydrogen. Hiilihydraattien hydrogen, hydra, vety, saa meidät toimimaan ja pörräämään. Täällä se hyödynnetään täällä mitokondrion sisäkalvolla, se kaikki vetymäärä. No täällä kun vilkaisemme sitten, että mitä kaikkea täällä syntyy, niin täällähän täällä lopussa syntyy vetyä. Missäs mun sininen liituni on, onko kukaan nähnyt? Tuolla. Täällä lopussa syntyy vettä, tarkoitan. Ja tämä vesihän on siis tärkeä aine täällä kasvien yhteyttämisessä, koska ton veden avullahan täällä yhteyttämisessä saadaan näitä, vedestä saadaan noin protonit. Vastaavasti tämä happi, mitä tässä veden hajoamisessa muodostuu, niin tämä on juuri sitä happea, jota me siis sisäänpäin ahnaasti hengitämme. Eli tämä happi, mikä täällä tarvitaan tuohon vetyjen polttamiseen, on peräisin tuolta. No vastaavasti nämä hiilidioksidit, joita täällä tulee täällä meidän mitokondrioissa, tietysti kasvienkin mitokondrioissa, mutta mitokondrioista, niin tämä hiilidioksidi on sitten juuri se hiilidioksidi, jota tarvitaan täällä yhteyttämisen syklisessä vaiheessa, jossa tuotetaan näitä sokereita. Ja näitä sokereita tarvitaan täällä soluhengityksen ekassa vaiheessa. Ja näin ollen tämä äärimmäisen vaikuttava kuva niin on nyt oikeasti kuva vain siitä kukasta ja hämähäkistä. Kukka ja hämähäkki on näin karmeen näköisiä otuksia ajateltua. Pitääkö kokeessa saa tehdä tällaiset identtiset? Ei teidän tarvitse mitään identtisiä tehdä, mutta tässä tulee hyvin esille se, että kun jonkun asian ymmärtää, niin ei sitä sitten oikeastaan, ei teidän tarvitse tuota kauheasti muistella. Ja tää on hienoa osata, siis mun niinku miehisyyteni salaisuus, että mä oon tämmönen tosi matso alfa-uros, niinku huomaan. Niin johtuu siitä, että mä osaan niin hirveen hienosti yhteyttämisen ja soluhengityksen. Tää on äärimmäisen hienoa osata. Ole hyvä, Matti. Mun pistet saa SS-tä oikein, jos vietää. 6. En mä niin osaa sanoa, se riippuu siitä, miten, sen, miten sä oot sen tekstin laatinut. Nää kuvathan vaan tukee sitä sun niin kun tekstiselitystä. Et sun pitäisi pystyä tää tarinana kertomaan tää koko paketti. Tää luento pitäisi teidän pystyä kirjallisesti kertomaan jotenkin järkevästi. Miia? Onko tosi ihan happokierto, niin onko se valo vai pimeä reaktio?
Sitruunahappokierto ei ole sen kummemmin valo- eikä pimeä reaktiokaan, vaan tässä on glykolyysi, sitruunahappokierto ja ATP-tuotanto täällä soluhengityksessä. Yhteyttämisessä on valoreaktio ja tämä Calvinin kierroksi kutsuttu osa on toisaalta nimeltään myös pimeä reaktio. Sen takia, että tämä pystytään keinotekoisesti saamaan aikaan myös pimeässä, mutta kasvi tekee tätä Calvinin kiertoa ainoastaan valossa. Nyt on sitten se aika, että teidän pitäisi sulatella taas tätä. Nyt on vuorossa soluhengitys. Selittäkää tämä taas puhuen ja piirtäen parittain siinä. Nyt teillä on sitä paperia. Myös te siellä kotikatsomoissa, niin koittakaa pitää tämä sama suullinen luen. Nyt kun me ollaan tässä tarkasteltu näitä, ennen kaikkea näitä syklisiä reaktiokulkuja varsin seikkaperäisesti, niin on aika tärkeää muistaa se, että nämä molekyylirakenteiden muutokset eivät täällä suinkaan tapahdu itsestään, vaan jokaisessa reaktiokulun vaiheessa, erityisesti täällä, missä otetaan hiilidioksidia ja vetyä talteen, tai pusketaan hiilidioksidia pois ja otetaan vetyä talteen, aina asialla on jokin proteiini, joka sen duunin tekee. Ja niitä jokaista proteiinia, joka näitä syklisiä reaktiokulkuvaiheita katalysoi, koodaa aina jokin geeni täällä meidän geeneissämme, meidän soluissamme. Eli tämä on, kytkeytyy sitä kautta myös tuohon geenien toimintaan. Ja ne on tässä nyt semmoinen ikään kuin näkymätön työläisten armeija, ne proteiinit, jotka katalysoi näitä syklisiä reaktiovaiheita.